onneksi olkoon vuoden viestintätyö putkirikosta päätöksentekoon. Kiitos. Mitä taitoja hyvä strateginen viestintäkonsultti tarvitsee onnistuakseen? Sanoisin, että asiakkaan erittäin syvällinen liiketoiminnan ymmärrys. Se on kaiken A ja O. Eli et pysty tekemään hyvää strategista viestintää, jos et ymmärrä asiakkaan liiketoimintaa ja sitä, mihin asiakkaan liiketoiminta tähtää, mihin on tarkoitus vaikuttaa ja miksi. Entä minkä neuvo antaisit muille, jotka kohtaavat vastaavia niin sanotusti mahdottomia viestinnällisiä haasteita? Vetoan tähän edelliseen, eli asiakkaan liiketoiminnan ymmärtäminen, mutta myös sitten yhtä lailla kaikkien sidosryhmien motiivien ja arvojen hahmottaminen. Ja viestintähän on vuorovaikutusta ja asioiden sanoittamista sillä tavalla, että sidosryhmät saavat siitä jotain ja pystyvät muodostamaan sen meidän viestin avulla oman paremman ja hyvän käsityksen. Eli sidosryhmän ymmärrys ja asiakkaan liiketoiminnan sisäistäminen. Entä mikä on onnistuneen viestintätoimiston ja asiakkaan yhteistyön salaisuus? Tämä on kyllä hyvä kysymys. Mä sanon 2 asiaa. Täällä on tullut esille luottamus. Täytyy olla luottamusta. Se rakennetaan ajan kuluessa olemalla avoimia ja rehellisiä toisiaan kohtaan. Ja toinen on rohkeus, jonka tuossa lavalla sanoin. Eli rohkeus, asiakkaalla täytyy olla rohkeutta antaa sekä toimistolle tilaa tehdä asioita yhteiseksi hyväksi, mutta myös sitten asiakkaalla täytyy olla itsellä rohkeutta myös olla valmis sanoittamaan ja kertomaan näkemyksistään välillä jopa vaikeissakin foorumeissa ja vaikeillekin sidosryhmille. Aivan erinomaisia vastauksia. Kysyisin seuraavaksi, että miten näette strategisen viestinnän roolin kehittyvän tulevaisuudessa? Se rooli kasvaa aivan merkittävästi. Jos ajatellaan, että maailma monimutkaistuu, tilanne missä nyt ollaan geopolitiikka, disinformaatio, tämän tyyppiset asiat, niin strateginen viestintä ja strategisen viestintäkonsultoiden rooli, niin se tulee voimistumaan merkittävästi. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Ja paljon onnea. Kiitos.